No Niko, lähdetään liikkeelle siitä, että kerro ihan alkuun, että kuka olet ja kerro sitten, että mitä EV-asema myy. Mä oon tosiaan EV-aseman yrittäjä, ollaan perheyritys Pohjois-Pohjanmaalta Jäälistä. Vaimo on toinen osakas siinä ja meidän pääasiallinen tuoteryhmä on latausasemat. Kaikki kotilataukseen liittyvä, sähkölatauskaapelit, adapterit, kaikki tämmönen. Ja ei olla pelkästään verkkokauppa, tämmöltä löytyy asennuspalvelut. Sitten halutaan muutakin profiloitua tässä asiakaspalvelussa, että meiltä löytyy chattia, sitten löytyy tämmöistä asiantuntija-artikkelia, sitten ollaan aktiivisia somessa. Ja kaikin puolin, niin kuin Aatosta näkyy, niin halutaan olla vähän tämmöinen näyttävämpi ja erilainen verkkokauppa. No on ihan kiva tulla tää sisätiloihin ja lähteä kohti laturia. Kyllä. Ajelemaan ja jutella, että tässä oli sen verran tuulinen päivä. Joo. Mut kerroppas vähän siitä niin kuin historiasta, että mikä sai aikanaan perustamaan sitten tämmöisen yrityksen? No joo, tästähän saisi varmaan useampi osa se sarja, jos käytäisi tuota koko tarina alusta loppuun, mutta otetaan pitää nyt lyhyenä tässä, että saataisiin automatkaa aikana tämä käytyä läpi. Tosiaan koulutukselta on autoinsinööri ja no siellä ei paljon sähköautoilua tullut, että meillä oli Toyota Prius, millä pääsi lähimmässä sähköautokokemusta. Ja siitä sitten valmistumisen jälkeen niin siirryin tuohon merkkiliikkeeseen töihin ja se oli sitä aikaa, kun alkoi Bemar i3 tulemaan. Niin siihen on niin kuin myin ensimmäiset latausasemat silloin ja ei kummiskaan silloin niin kuin se kipinä jäänyt siitä, vaan sitten siirtyin vaihtoautoliikkeeseen. Ja siellä kun alkoi sitten niin kuin näkemään sen hybridimurroksen alkuun ja sitten tuli sähköautot, niin siellä niin kuin mulla oli tehtävänä sitten hommata näitä latauskaapeleita ja latauslaitteita yleensäkin, niin siihen aikaan ei saanut oikein mistään, niin tuli mieleen, että tässähän voisi bisneksen paikka olla. Ja se jäi vähän niin kuin hautumaan silloin siinä. Ja sitten tuli semmoinen niin sanottu unelmatyö. Pääsin Muonioon autotestausinsinööriksi ja siellä sitten kun mulla oli kokemusta jossakin määrin näistä sähköautoista ja latausasioista, niin meillä sai sitten työparin kanssa siirryttiin vähän niin kuin vetämään semmoista sähköauto- ja autosähköprojektia siinä ja niitä testailtiin. Ja siinä niin kuin näki sen, miten isosti on nyt tulossa sähköautoilu tähän liikenteeseen. Niin siinä niin kuin jäi semmoinen, että nyt voisi olla kohta niin kuin tämmöiselle bisnekselle kysyntää. Ja no siinähän tuli sitten koronat ja kaikki sinä talvena, niin näytti, että meneekö työt alta, että autotehtaat menee kiinni, onko enää autoja, mitä seuraavana talvena testailla. Että niin, ei siinä muuta kuin mä pistin sitten omaa käyttöauton myyntiin ja ostin sillä EV-aseman ensimmäiset latausasemat. Ja siitä mä oon lähdetty varastoa kasvattamaan ja myyntiä lisäämään. Että tämmönen tarina näin lyhykäisyydessään. Niin, että aika kriittiseen paikkaan, mutta kumminkin kertoo just siitä, että olette olleet oikeaan aikaan liikkeellä, että asiat on kumminkin mennyt hyvin ja yritys pyörii ja kasvaa ja koko ajan myynti kasvaa, että todella niin oikeaan aikaan. Joo, kyllä ja silleen kun on tuossa niin ollut aika syvällä autokauppaa niin työtehtävien kautta, niin sieltä niin aika hyvin on nähnyt sen ekana sen, miten alkaa tulemaan uusia autoja ja sitten kun ne siirtyy, tulee käytettyjä niistä uusista, niin niitä aletaan tuomaan Suomeen sitten. Ja mä näin sitten sieltä vaihtoautokaupan kautta sen siinä. Että sillä lailla ollut niin kuin tavallaan sisäpiirissä tässä bisneksessä myös, vaikka vähän omalla tavallaan huomaamattakin. Kyllä. No sitten tietysti se tärkeä kysymys on, että mitä on syytä ottaa huomioon, kun on hankkimassa latauslaitetta kotiin? No kyllä se niin kuin tärkeintä on, että on sitä sähköä saatavilla, eli sehän ei välttämättä ole aina niin helppoa, kun tarvitaan lähtökohtaisesti sulakekaappia, vapaita sulakepaikkoja, sitten sinne tarvii sulakekeskukselta vetää ne sähköt autopaikalle, niin kyllä se niin kuin tärkeintä siinä on, että löytyy sähköä, sitähän voidaan myös tutkia, että katsotaan vaikka sähköyhtiöltä kulutustiedot, paljonko sitä reserviä on käytettävissä, että jos tiedetään mitkä on pääsulakkeet ja mikä on ollut huippukulutus, niin sitä voidaan laskea, että paljonko sitä sähköä on saatavilla. Ja sitten totta kai sitä lähdetään sitten miettimään, että paljonko voidaan lataukseen käyttää, tarviiko mahdollisesti kuormahallintaa tai esimerkiksi käyttöetuautoille, tarviiko kulutustietoja tai tämmöisiä. Että se on niin kuin tämmöistä monen asian yhteensovittamista, että mistä saadaan sähköä ja mitä vaatimuksia käyttäjällä on sitä latausaseman kohdalta. No entä sitten auto?
versus sitten laturi ja niiden niin kuin yhteensovittaminen, niin mitä kannattaa niin kuin puolin ja toisin ottaa huomioon sitten tiettyjen autojen kanssa? No mun mielestä kotilatauksessa se auto ei ole niin merkityksellinen kuin esimerkiksi tien päällä pikalatauksessa, vaan se on niin kuin se, ehkä se kolmas. Sitten tärkeintä on se, että paljonko kotona riittää sähköä, sitten että mikä on se latausasema niihin tarpeisiin. Ja sitten kolmantena mun mielestä tulee se auto. Että niissäkin on voi optimoida, että on joitakin autoja, mitkä lataa 22 kilowattia, tai suuri osa on se 11 kilowattia. Ja sitten on myös yksi vaihe latauksella olevia autoja, että ne sitten lataa hitaammin, taikka tarvii erilaisia laitteita, millä pystyy lataamaan, vaikka tämmöistä vaiheet yhdistäviä latausasemia, niin kuin Akselle on meillä sitten siinä. Että se, mutta se ei niin kuin kotilatauksessa ole, koska se auto on yleensä sen yöajan kotipihassa, ja se latautuu sen yön ajan. Niin se ei ole, se auton ominaisuudet ei ole niin tärkeitä sitten siinä kokonaisuudessa. Eli laturi on tärkeämpi kuin kotiin sitä valitsee, ja tietysti on erilaisia malleja, niin kerrotko vähän sitten, että minkälaisia malleja on olemassa? No joo, niistä mä silleen luokittelisin ne kahteen ryhmään, eli on kiinteät, mitkä tulee sinne kotiin sähköverkkoon kiinteästi asennettavia, ja sitten on liikuteltavia laitteita. Ja sitten nämä ryhmät taas jakautuu periaatteessa kahteen, eli jos ajatellaan ne kotilatausasemat, kiinteätatausasemat, niissä on sitten ne peruslaitteet, mitkä on töpseli kiinni, lataa auton täyteen ja se on sillä selvä. Mutta sitten taas on se toinen ääripää, kun halutaan kuormahallintaa, puhelinsovellusta, ajastuksia, tehosäätöä, vaikka se kulutuksen seuranta, niin silloin taas tarvitaan semmoisia älykkäitä laitteita, missä on näitä eri ominaisuuksia. Ja sama jako on periaatteessa niissä liikuteltavissa laitteissa, että on tämmöinen matkalaite, mikä on voimavirtaan vaikka liitetään ja se lataa auton täyteen. Sitten taas on tämmöinen semmoisia voimavirtalaitteita, mitkä sitten on tavallaan puolikiinteitä. Ne tulee kiinteistillä taas asematyyppisesti jossakin telineessä. Niitä voi käyttää kotona tai sitten liikutella matkaan mukaan. Eli on niin kuin skaala on aika suurta siinä ja ominaisuudet vaihtelee, että välttämättä se ei aina se hinta kerro, että mikä on niin kuin, välttämättä se kallis ei ole aina niin kuin ominaisuuksista laaja, mutta siinä voi olla muita hyviä etuja. Että se on tosi iso skaala näissä laitteissa. No onko suositus sinulla kumminkin se, että jos nyt sitten kotiin on hankkimassa latauslaitetta, niin se olisi tämmöinen kiinteä, mahdollisimman helppo, että ottaa vaan sitten johdon ja laittaa kiinni sitä autoa, vai onko sitten aina tapauskohtaista? No joo, no lähtökohtaisesti on se, että mitä enemmän on liitoksia, niin ne on aina niin kuin sähköteknisesti huonoja. Että siellä on aina se tietty turvallisuusriski, jos tulee vaikka töpseleitä tai liitoksia, niin silloin kyllä se niin kuin kiinteä on se optimitilanne. Ja tietysti silloin paras vaihtoehto on se, että ei tarvitsisi latausasemassa hirveänä mitään älyjä, vaan se on lähtökohtaisesti autossa. Vaikka niin kuin Teslassa on käytännössä kaikki voit hoitaa auton kautta. Mutta sitten kun taas kaikissa autossa ei voi sitä, niin tarvitaan taas niitä latausasemia, missä on se äly. Ja niiden kautta voi hoitaa eri asioita. Että niin, kyllä siinä niin kuin yhteensovittaminen on myös siinä, että mitä ominaisuuksia tarvii latausasemalta ja missä taas tavallaan riittää ne auton ominaisuudet. No sitten tietysti tärkeä kysymys on niin kuin taloyhtiön latauslaitteet. Mitä siellä on syytä ottaa huomioon, kun taloyhtiö ryhtyy miettimään sit sitä latauslaite ja latauslaitteiden asentamista? No joo, siinähän mennään taas vielä syvemmälle tässä. Ja taloyhtiöt on tietysti siitä haasteellisia verrattuna tähän meidän normaaliin kotikenttään, eli oman kotitalon lataukseen. Eli oman kotitalon se saadaan omalla luvalla laittaa se latausasema, mutta taloyhtiössä taas tarvitaan kaikkien muiden lupaa tai lähtökohtaisesti taloyhtiön lupaa. Elikkä siinä tulee se haaste, että se pitää ensinnäkin hyväksyttää taloyhtiöllä, sitten pitää selvittää, miten taloyhtiön sähköverkko kestää, mitä se vaatii, jos ne asennetaan latausasemia. Että niissäkin on se taas iso skaala, että yksinkertaisimmillaan laitetaan tämmöinen Satmatic-boksi vanhan lämmitysboksin tilalle, ja silloin sen hinta on noin 400 euroa per paikka, eli 800 euroa tolppa. Sitten taas toinen ääripää on, että mennään sähkökaapille ja laajennetaan koko taloyhtiön sähkökeskusta. Veijetään uusi kaapelointi, otetaan vähän maasiirtohommia, kun asfaltin läpi mennään kaapelilla. Ja sitten taas se on äkkiä se 3 tonnia per latauspiste. Että siinäkin on niin kuin skaala tosi paljon, tosi iso. Eikä välttämättä voi sanoa, että mikä on oikea ja mikä on väärä vastaus. Että siinä niin kuin pitää mennä taloyhtiön tarpeiden mukaan, mutta myös sen käyttäjän tarpeiden mukaan. Ja sinulta ja teiltä löytyy siis apua myös taloyhtiölle, jos ja kun haluaa tällaista niin kuin isompaa urakkaa lähteä sitten toteuttamaan. Joo, kyllä se taloyhtiöllä taas on semmoinen kasvava kohderyhmä siinä, että sitä ollaan tehty pienessä mittakaavassa.
näitä yksinkertaisia laitteita, ja, mutta niissäkin on vaatimukset kasvanut ja yhä enemmän mennään tähän älypuoleen, että siellä halutaan maksupalveluita ja kuormahallintaa ja tämmöisiä. Niin myös niitä on tulossa sitten ja otettu niitäkin myös meidän tuotevalikoimaan, että saadaan vaikka e-tolppapalveluita, voidaan puhelinsovelluksella maksaa sovellus ja ei tarvitse taloyhtiö hoitaa sitä kulutusta ja kirjanpitoa siinä, laskutusta siinä, että se saadaan automatisoitua sekin, että näissäkin on iso skaala valikoimaan. No mitä sitten EV-asema, niin mitä muita tuotteita valikoimasta löytyy? Vähän mainitsit alussa, mutta jos kertauksena ja vähän ehkä laveammin. Joo, ja tosiaan niin kuin alkuun sanoin, että pieni yritys, niin sanoin, että pieni yritys, mutta suuri valikoima. Että ollaan otettu haalia käytännössä niin kuin joka tarpeeseen oikeat laitteet. Eli me ei olla minkään tukualainen tai ei ole mitään tiettyä paikkaa, mistä me voidaan ostaa, tai ei ole tietty brändialainen, tuotemerkialainen yritys. Me voidaan ottaa niitä laitteita, mitä halutaan, ja meillä on tosiaan laajasta laitaa, latausasemia. Sitten löytyy nämä matkalatauslaitteet, löytyy latauskaapeleita, latausadaptereita. Esimerkiksi nyt on ollut iso hitti Hyundai Kia-asiakkaalla tämä Virra-ulosotto. Eli nyt saadaan autosta sähköistettyä, vaikka se sähköten mökki tai mitä automyyjät nyt on puhunut, että karavanarit on innostunut, eli saadaan asuntovaunua sähköt siitä sähköauton kautta. Niin se on niinku semmoinen, mikä on vähän itseäkin yllättynyt. Ja sitten kun itse kun on tämmöistä autoharrastajaa taustaa, niin kyllä ne OPD-vikakodin lukijat, millä saadaan vaikka sähköauto akkutiedot luettua, niin se on ollut aika semmoinen iso tuota hitti, mitä on tässä tuotteita kysytty. Niin. Toi karavaanari juttu, niin uskomaton juttu sinällään, että nyt ei sit tarvitse sitä lämpötolppaa, mihin ottaa ja laittaa kiinni, tai sitten tämmöistä aggregaattia, vaan voi niin kuin sähköautoa laittaa kiinni ja saa virrat sitten valmiin. Joo, siitä myyjät on puhunutkin, että mitä käyn jututtamassa, että ennen puhuttiin, että kun ei sähköautolla voi vetää matkailuvaunua tai sitten tuota, ei voi mennä sähköttämälle mökille, vaan nyt on enemmänkin asiakkaat huomannut sen, että sillä sähköautollahan voidaan tuoda ne sähköt sinne sähköttämälle mökille tai sille matkailuperävaunulle. Niin se maailma muuttuu. Joo. Alright, mutta sitten jos pitäisi vielä suositella jotain laitetta, latauslaitetta, ja joku katsoja innostuu ja on yhteydessä ja haluaa tietää vielä tarkemmin, niin nyt on paikka sitten kertoa, että mitä suosittelet? No kyllä se tuo monipuolisi on itävaltalainen GoE-sarkeri. Sitä saa 11 kilowattisena, 22 kilowattisena. Sitten saa tämmöinen kiinteästi asennettavan laitteen tai voimavirtapistokkeella. Se on hyväksi todettu, se on voittanut viime vuonna ADAKin testi Saksassa. Ja sitä voi käyttää yksinkertaisena laitteena tai puhelinsovelluksella, missä on näitä ajastuksia, sun muuta ominaisuuksia. Nyt tuli uutena pörssisähkölataus, voit määrittää pörssisähköhinnan, se lataa aina kun se menee hinnan alle. Ja nyt julkaistiin viime viikolla tuolla Tukholman messuilla kuormahallinta aurinkosähkölataus siihen. Eli käytännössä niiden, niin kun tulee tässä kevään aikana myynti, niin siinä yhdessä laitteessa on kaikki mahdollinen, mitä voi vaan vaatia. Ja mitä sulla on muuten tämmöisen hintaluokka sitten? Se on noin 700 euroa, eli se on tosi edullinen vielä tähän hintakokonaisuuteen. Kuormahallintapaketin hintaa ei vielä tiedä, mutta se on muutamia sata asiaa sitten tulee vielä siihen päälle, jos semmoisen haluaa ottaa ekstrana sitten. Ja sitten vielä ihan tähän loppuun, niin kerropa kolme pointtia, että minkä takia latausasema EV-asemalta? No kyllä mä suurimpana sanoisin sen laadun, eli me myydään eurooppalaisia latauslaitteita. Ja ensisijaisesti mä pyrin ottamaan meidän valikoimia semmoisia, mitkä on jossakin päin testattu, yleensä Saksassa ominaisuuksia. Ei välttämättä tarvitse olla testivoittaja, mutta se, että turvaominaisuudet toimii, vikavirtasuojat toimii, sovellukset toimii, niin pitää. Sitten mä itse testailen laitteita. Usein kysytään, toimiko ne pakkasella. Mitä pohjoisemmaksi mennään, sitä isompi kiinnostus pakkasella on. Kysytään, onko kaapelit jäykkejä. Mä oon tehnyt esimerkiksi testit, että mä laitan yöksi kaikki laitteet pihalle kovaan pakkaseen ja aamulla kamera päälle ja kuvaa sen ja esittelen ne siinä. Asiakas kysyy, että toimiko tämä talo, niin mä otan katsoa tuosta videosta kohdalta 3 minuuttia, niin se näet sen sitten. Eli siinä tulee se laatuhomma. Sitten asiantuntijuus, eli niin kuin sanoin, että mä testaan ne laitteet. Mä oon opiskellut ja käytännössä kaikki laitteet, mitä meillä on, niin pystyy aika hyvin kertomaan, miten ne toimii eri tilanteissa, miten pitäisi käyttäytyä. Ja jos ei heti löydy vastausta, niin sitten kysytään maahan tuolta apua. Ja sitten kolmantena pointtina ehkä sanoisin hinnan. Eli ei välttämättä olla edullisin, mutta ei todennäköisesti olla kalleinkaan. Vaan sen tietää, kun meiltä ostaa laitteen, niin se on sopii oikein hinnoiteltu.
Ja sitten siitä tuota hintaan totta kai sisältyy nämä edellä mainitut asiat, että siitä saa laadukkaan laitteen ja asiantuntevan palvelun. Se on aika hyvä kokonaisuus sitten. Kuulostaa kyllä hyvältä, että ei muuta kuin yhteyttä EV-asemaan ja Nikoon. Ja ei muuta kuin sähköautoiluun ja lataushybridiin sitten sitä kotilatauslaitetta, mikä mun mielestä kyllä, niin kuin sanoin aluksikin, niin on ihan ehdoton, kun näitä laitteita käyttää, vaikka itse on kohta vuoden verran ajanutkin ilman latauslaitetta julkisten varassa, mutta se on ihan testi mielessä näin, mutta ehdottomasti kotiin latauslaite, niin elämä muuttuu kyllä tosi helposti, koska se tankkaaminen sitten tapahtuu siellä kotipihassa. Kyllä, ja just näin, ja ei muuta kuin evasema.fi sivulla ja sieltä katsomaan. Ei välttämättä tarvitse mennä ostamaan mitä, vaan voi käydä lukemassa mitä kaikkea muuta sieltä löytyy. Ja meidän somesta löytyy paljon materiaalia, niin kuin puhuttu tästä tankkauksesta, niin löytyy vertailuvideota, kuinka hidasta on dieselin tankkaaminen verrattuna sähköauton lataukseen. Ja vertailla eri latauslaitteita, niin kannattaa käydä myös meidän some ottamassa haltuun. Hyvä vinkki sekin. Palaamme asiaan. Morjens. Moro.